Tervetuloa uuden videon pariin. Tätä mä jo hetken aikaa päästään kuvaamaan. Tuossa viime viikolla suomalaiset mediat kiinnostu tämmöisestä Fidget Spinner puhelimesta. Se tuli aika moneenkin paikkaan artikkelia ja mä ajattelin, että ei jumaliste, pakko on semmonen itelle saada. Homman teki vähän vaikeaksi se, että mä ajattelin, että niitä saa ihan sitä AliExpressistä tai eBaystä tosi halvalla tilattua Suomeen. Mutta ei, tää on joku intialainen tuote, eli näitä ei valitettavasti saa Kiinasta näkään vielä, joten piti tilata sitten Intiasta. Ja ongelmaksi muodostui se, että yksikään niistä ei jostain syystä halunnut Suomeen lähettää näitä puhelimia. Jouduin tekemään niin, että etsin yrityksen, joka vastauttaa tämän paketin minun puolestani ja lähettää sen taas eteenpäin tänne Suomeen, joka oli aika riskialtis ja kallis operaatio. Suhteutettu, että yksi kappale näistä maksaa mitään. Joten, no, nyt ne on tässä 3 kappaletta, mä tilasin kaikki eri värejä. Kävin myös tänään hakemassa tuosta R-kioskilta tämmöisen kivan prepaid-liittymän, koska en halua omaa SIM-korttia tuonne laittaa tämän videon ajaksi, niin saadaan vähän testata, että millainen puhelin täällä on. Tehdään tämmöinen testi, mutta nyt katsotaan, mitä tää on syönyt. 3 kappaletta niitä tilattiin. Jokainen on eri väriä, vaikka paketissa näissä on näköjään kaikissa samat värit. Otetaan yksi näistä auki ja jos tämä video saa vaikka 5000 katsojakertaa, niin mä jaan giveawayna yhden näistä, koska mä en 3 tee mitään. Ihan se yhden mä tilasin ihan vaan sitä ajatellen. Ja mä voin sitten antaa sen jollekin katsojalle. Katsotaan mitä tää on syönyt. Tää on yllättävän pieni. Mä arvioin, että tää on paljon isompi tää paketti. Tästä näkee, että mitenkä vertautuu vaikka iPhone 7. Tää on se normimalli, ei oo plussa. Ja toinen puoli. Tämä on siis joku Chilli-merkki, en ole koskaan kuullut tästä merkistä aikaisemmin, että taitaa olla joku intialainen suosittu sitten, en tiedä. Intiassa on muutenkin, mä katsoin, se on tosi paljon kaikkia mielenkiintoisia puhelimia, niin tiedän vaikka jotain tulisi testiin tulevaisuudessakin. Sieltä se paljastuu. Kyllä tää on pieni. Tää on vaan vähän isompi kuin tänne oikea Fidget Spinner. Wow. Täydellinen. Vähän on tää laakeri kyllä tämmönen. Ei tää ehkä ihan yhtä nätisti pyöri kuin oikea Fidget Spinner, mutta kyllähän tää on jumaliste kiva. Täällä on varmaan todellinen nautinto kirjoittaa viestejä varsinkin mun sormilla. Eikä sinä kun SIM-kortti paikalleen ja testaamaan laitetta. Oho, nyt se lähti. Kun on kiinni tässä piirilevyssä tollasella. Take care the battery file insert SIM card. Voi akkua. Siinä näkyy numero, että saa laittaa viestiä. No niin, SIM-kortti on saatu jotenkin paikalle. Sitten kysymys, mistä tämä lähtee päälle? Ehkä jos me kytkitään sen laturiin, niin nähdään, että mitä tapahtuu. No niin, nyt kävi semmonen ikävä homma, että tässä ei näyttö toimi tässä punaisessa. Mä joudun avaamaan tommosen toisen vielä tossa noin, että onko se käyttäjässä vika vai puhelimessa. Tää näyttö ei lähde päälle. Ja arvatkaa mitä, kun tää laittaa päälle, niin siinä jo alkaa mennä hommat aika omituisiksi. Ei ole varmaan paljon tekijänoikeudet soitellut ton kappaleen osalta. Puhelimenahan tämä Fidget Spinnerin ja kännykän vahinkolapsi on todella keskinkertainen, mutta äärimmäisen cool omistaa. Ominaisuuksia löytyy selaimesta, jolla juuri ei voi nettiä selata pienen näytön takia, aina nauhuriin saakka, jolla ei ilman muistikorttia voi äänittää. Puhelimessa muistaja kun on ruhtinaalliset 34,5 kilobittiä. Tästä johtuen puhelin sisältääkin alun perin vain 2 soittoääntä, josta toinen on ärsyttävä renkutus. Ja toinen on unettava plimpluttelu. Eipä ainakaan herää, jos joku soittaa. Viestiääniäkin löytyy ruhtinaalliset 2 kappaletta, jotka molemmat ovat samoja. Viestien lukeminen pieneltä näytöltä on odotetun hankalaa, kuten myös sinne kirjoittaminen pieneltä näppäimistöltä, ainakin näiltä sormilta. Mutta tekeehän tämä puhelin nyt kenestä vain älyttömän coolin näköisen. Heti puhelimesta luettoni aloin miettimään, miltä hän mahtaa vastapuolelle kuulostaa, jos puhelinta alkaa puhelun aikana pyörittämään. No, tältä. Mutta tämähän on todella hyvä juttu.
Moro moro, mitä äijää? Duuni, sama vanha stressi. Sellaisella asialla lähin soittelee, että koska sä muuten maksat ne velkas? Eli ei tätä puhelinta ole tosiaan varmaan tarkoitettu päivittäiseen käyttöön, vaan hauskaksi leluksi. Mutta jos sä kuitenkin haluat voittaa tällaisen täältä mun kanavani kautta, niin kommentoi tonne alas, niin kommentoi ihan mitä vaan, kunhan et hauku mun auton vanteita. Sitten kun on 5000 katsojakertaa täynnä, niin minä arvon yhdelle kommentoijista tämmöisen hienon Fidget Spinner puhelimen. Ja jos jostain syystä 5000 katsojakertaa ei tule täyteen, niin no, keksitään sitä jotain muuta. Kiitos kun katsoit videon ja jos tykkäsit, niin muista painaa sitä tykkään nappulaa tuolta noin. Jos et ole vielä tilannut, niin paina ehdottomasti hienoa punaista seuraa subscriber-nappulaa sieltä ja sitten vähän sitä kilikelloakin kanssa siitä, niin voisi todella iloinen, että tilaajia jo nyt yli 850 kappaletta. Kiitos siitä. Jos saadaan 900 rikki vielä tämän kuun loppuun mennessä, niin olisi jees. Hauskana yksityiskohtana vielä, että tuossa torstaina nämä tuli ja nyt on 3 päivää sitä kulunut. Ja samalla iltana PayPalille valituksen siitä, että tämä ei toimi, näyttö ei toimi ja nyt äsken tuli rahat takaisin tästä yksilöstä, että hyvää toimintaa. Kiitokset myös veljelleni Kanivaraanille, joka oli osana tämän videon tekemistä puhelun muodossa, että käykää tilas hänen kanava. Se on tuossa linkki on tuossa alhaalla. Ja siinä on myös linkki mun Twitteriin, että kannattaa käydä vähän twiittejä sieltä kattelemassa. Että kiitos!